Ja naistenkin sarjassa alkuvauhti on sen verran reipasta, että jo vajaan kilometrin jälkeen 33 kilpailijan juoksijaryhmä on venynyt aika pitkäksi jonoksi. Johanna Riskusta viimeiseen kilpailijaan on matkaa jo varmasti reilut 100 metriä. Riskun mestaruus viime vuonna lohkesi aika selvällä erolla. Kakkonen Minna Myllykoski hävisi silloin 14 sekunnilla mestarille ja kisan kolmonen Maria Söderström hävisi voittajalle jo yli puoli minuuttia. Eli aika selvät tasoerot nähtiin vuosi sitten ja se on itse asiassa ollut aika tunnusomaista viime vuosina. Muutenkin poikkeuksena ehkä vuoden 2002 kilpailu, jolloin käytiin aika ankara kamppailu mestaruudesta naisten sarjassa. Silloin Marja Venäläinen kukisti Maria Söderströmin 4 sekunnilla, mutta se aikaisempien vuosien ylivoimahan johtuu siitä, että silloin kun vielä Anne-Mari Sandell oli säästynyt pahimmilta vaivoilta ja vammoilta, niin silloin hän yleensä oli maastojuoksussa sen verran ylivoimainen, että kovin dramaattista kamppailua ei kovinkaan usein nähty naisten sarjassa maastojuoksussa, ei toki myöskään sitten ratajuoksussa kauden aikana, mutta ne ajat ovat nyt ainakin toistaiseksi menneet. Tällä hetkellä kärjessä Anni ja Ulla Tuimala, heidän takanaan numero 4, Maija Kukkohovi, numero 1, Johanna Risku. Ja kun ensimmäinen kierros vähitellen täyttyy, niin varmasti harvennusta käy ja tapahtuu tässä kärkiryhmässä jo selvästi. Nähdään jo nyt merkkejä siitä, että kovin moni kilpailija ei enää pysy tässä hyvässä alkuvauhdissa, kun ensimmäinen 2 kilometrin lenkki on kierretty. Itse asiassa jo nyt näyttää siltä, että vain 4 kilpailijaa pysyy tässä ryhmässä, eli Anni ja Ulla Tuimala, Johanna Risku ja Minna Myllykoski. Mutta voi olla, että tämä tilanne hieman tasoittuu, kun päästään hieman pidemmälle tässä kilpailussa. Ja ei tässä kuitenkaan nyt aivan mitään häkellyttävän suurta eroa seuraaviinkaan ole syntynyt, mutta katsotaan rauhassa, kun kierros täyttyy, mikä tilanne on. Selvä on kuitenkin se, että Tuimalan sisarukset näyttävät pitävän yllä sen verran hyvää vauhtia, että Riskukin tyytyy tähän pesaamiseen. Viidentenä tässä kärkiryhmässä on mukana Heli Jukkola, Shundeo IF. Maria Söderström vetää tätä seuraavaa ryhmää. Ja lähinnä häntä tulevat Tarja Vesaluoma, numero 44, Mira Tuominen, numero 45. Numero 2, Minna Myllykoski, viime vuoden kakkonen, jäänyt jo hieman kärkiporukasta. Ja sama pätee tietysti myöskin moneen muuhun kilpailuun. Numero 16, Marjo Kyllönen ohittaa paikan. Hänen seuransa on Kajaanin Kipinä. 17 on Niina Antila, Kokkolan Veikot. Viimeinen tiukempi nousu ennen kuin tullaan sitten vähitellen muutaman 100 metrin päästä kääntöpaikalle. 2 kilometriä täyttyy ja päästään toiselle kierrokselle. 18 ja 19 Minna ja Mari Järvenpää. 14 on Suvi Myllymäki, Helsingin Kisaveikot. Ja tässä viime vuoden kakkonen Minna Myllykoski, Lapuan Virkiä. Eli aika selviä eroja tässä saadaan ensimmäisen kierroksen aikana, mutta se, joka taannee jännittävän kilpailun ilmeisesti loppuun asti, on se, että Anni ja Ulla Tuimala pitävät yllä hyvää vauhtia. Risku seuraa samassa tahdissa, samoin Maija Kukkohovi numero 4. Ja pienen matkan päässä viidentenä kilpailussa oleva Heli Jukkola, Shundeo IF. Hänen kilpailunumeronsa 38. Erittäin mielenkiintoinen asetelma. 4 kilpailijaa aavistuksen irti. Ja ennen kaikkea se on tietysti miellyttävä vaihtelu viime vuosien tahtiin naisten sarjassa, että ainakaan ensimmäisen kierroksen aikana ei vielä saada sellaista eroa, että joku karkaisi mestaruuteen jo
kahden kilometrin jälkeen. Ulla ja Anni Tuimala, Maija Kukkohovi, Johanna Risku ja viidentenä Heli Jukkola, siinä kärkijoukko. Ja seuraavaa porukkaa vetää viime vuoden pronssimitalisti Maria Söderström Helsingin IFK numero 3. Toinen kierros on ihan muutaman hetken päässä täyttymässä ja tässä haetaan nyt jonkunlaista osaratkaisua, eli sen verran tässä on tapahtunut muutosta, että Ulla Tuimala numero 49 juoksee kärjessä, hänen takanaan Johanna Risku, sitten on jonkun verran tyhjää tilaa, kolmantena tulee viime vuoden nelonen Maija Kukkohovi ja toinen Tuimala eli Anni Tuimala on joutunut antamaan aika reippaasti periksi, joten juuri tällä hetkellä näyttää siltä, että mestaruus on kahden kamppailu. Ulla Tuimala, Äänekosken urheilijat vastaan Johanna Risku, Turun Urheiluliitto. Kaksi vuotta sitten Ulla Tuimala Lapualla voitti alle 23-vuotiaiden Suomen mestaruuden. Nyt on puntarissa vielä kovempi saavutus, mutta se taitaa olla karkaamassa. Nimittäin viime vuoden mestari Johanna Risku näyttää viimeisellä kierroksella olevan sittenkin sen verran vahvempi, että on matkalla kohti uutta mestaruutta. Etumatka ei ole järin suuri, mutta kaikesta näkee, että Riskulla on huomattavasti enemmän energiaa vielä jäljellä. Ja hetkessä sitten Ulla Tuimala joutuu antamaan periksi 10, jopa 20 metriä. Ja niin aikuisten mestaruus jää vielä seuraaville vuosille sopivaksi tavoitteeksi. Eli tässä mennään kyllä aika tarkkaan ennakkosuunnitelman mukaan, mutta ilahduttavinta tässä oli kuitenkin se, että ihan kisan loppuun asti ennen kaikkea Ulla Tuimala tarjosi Johanna Riskulle odotettua kovemman vastuksen. Eikä tietysti mestaruuskamppailu ole ohi ennen kuin maali on sivuutettu, mutta kyllä Riskun etumatka näyttää pitävän tällä hetkellä, vaikka pienen väsymyskohtauksen jälkeen Tuimalakin pystyy pitämään eron suunnilleen muuttumattomana. No on siinä tullut parikymmentä metriä vielä lisääkin, joten ei tässä epäilystä ole siitä, kuka on naisten kilpailun selvä ykkönen. Tänäkin vuonna hän on Johanna Risku, Turun Urheiluliitto, mutta varmasti tämä kuitenkin kertoo siitä, että sitten kun siirrytään kunnolla yleisurheilukauteen eli ratakauteen, niin kovaa joutuu Risku juoksemaan, jotta pitää Ulla Tuimalan takanaan. Joka tapauksessa Johanna Risku, Turun Urheiluliitto, uusii viimevuotisen mestaruutensa ja tekee sen melko selvällä erolla. Ulla Tuimala, Äänekosken urheilijat, on tämän kilpailun kakkonen ja kolmantena saapuu hänen jälkeensä aikanaan maaliin viime kauden nelonen eli Maija Kukkohovi, Oulun Pyrintö, parantaa sijoitustaan yhdellä pykälällä ja palkitaan sitten muutaman hetken kuluttua palkintojen jaossa SM-pronssimitalilla. Hyvä Maija. Kolmantena ja sitten tulee siskosten välinen otatus. Selvä. Naisten kilpailun kaksi parasta, Johanna Risku, Ulla Tuimala. Kova kamppailu loppuun asti, joka päättyy Johanna Riskun toiseen mestaruuteen. Ulla Tuimala tänään naisten hienon kisan kakkonen, Maija Kukkohovi kolmas, Minna Järvenpää neljäs, Mari Järvenpää viides, Anni Tuimala kuudes. Miesten alle 23-vuotiaiden mestari on Ylikiimingin nuijamiesten Janne Ukonvanaho. Viime vuonna mestaruus alle 20-vuotisissa. Kakkonen Matti Räsänen hävisi 9 sekuntia. Pronssille sijoittui Antti Leskinen. Alle 18-vuotiaiden naisten sarjassa nähtiin yllätys. Viime vuoden mestari Laura Salminen putosi kuudenneksi. Uusi mestari on viime kauden pronssimitalisti Elina Perttunen Oulun Pyrintö. Kakkonen Heini Papinsaari Kangasalan kisa. Ja tämän kauden pronssimitalisti Liedon Parmaa edustava Maija Skyttä. Alle 20-vuotiaiden sarjassa käytiin ankara kamppailu voitosta. Lopulta ykkönen oli Aki Nummela, Helsingin kisaveikot, joka täpärästi kukisti Joonas Harjamäen, joka edustaa Seinäjoen urheilijoita. Pronssin nappasi, kuten viime vuonna, Henri Manninen, Kangasniemen Kalske. Ah.
Yksi lähtö on vielä jäljellä. Miesten 4 kilometrin matka on viimeinen kilpailu tämän vuoden maastojuoksumestaruuskilpailussa. 90 kilpailijaa lähdössä matkaan. Itse oikeutettu ennakkosuosikki numero 2 Jukka Keskisalo, Joensuun Kataja, viime vuoden kakkonen. Vuosi sitten mestaruuden nappasi Jari Matinlauri, mutta hän ei tänään ole puolustamatta mestaruuttaan. Mutta kyllä Keskisalolle on tarjolla aika iso joukko haastajia, kun kuitenkin mukana ovat kaikki parhaat mailerimme ja myöskin maastojuoksussa yleensä menestyneet kilpailijat. Otetaan nyt vaikkapa sitten heti seuraava kilpailunumero listalta, eli numero 3 Marko Kotila, Toholammin urheilijat. Hänellä on todella komea sarja. Jos vaikkapa tarkkaillaan ihan viime vuosia SM-maastossa, niin Marko Kotila on voittanut mestaruuden tällä matkalla 98, 99 ja 2000. Kakkoseksi hän on sijoittunut vuonna 2001 ja 2002 ja vuosi sitten heltisi vielä pronssinen mitali SM-tasolta. Mutta katsotaan, kuka tässä lähtee nyt viemään tätä porukkaa ja minkälaisella taktiikalla näyttää siltä, että tässä otetaan sellainen nopea spurtti ja sitten tämä ilmeisesti jäniksenä lähtenyt Morten Boström, joka jo kokeili vauhtikestävyyttään pidemmällä matkalla, tyytyy siihen spurttiin ja muut saavat ottaa kärkipaikat haltuunsa. Ja tungos on aika raju, kun lähdetään näin isolla joukolla liikkeelle ja siellä jokaisen pitää nyt olla valppaana hakeakseen ja löytääkseen tämän ihan oikean paikkansa tässä isossa joukossa. Näyttää siltä, että 55 olisi johtopaikalla. Hän on Sami Ylihärsilä, Lahden ahkera. Lahdellahan on kova porukka mukana. Jussi Utriainen, joka voitti jo 12 kilometrin matkan, on mukana tässä. Hänen kilpailunumeronsa nyt tässä lyhyemmällä matkalla on 5. Francis Kirva, joka oli pitkällä matkalla 2, on myöskin mukana. Hänen kilpailunumeronsa on 6. Ja siis Lahden ahkeran miehiä. Sitten siellä löytyy Lahden juoksijoista vielä Juha Kukkamo 53, Antti Vasala numero 54 ja jo mainittu Sami Ylihärsilä numero 55. Tällä hetkellä kärkipaikalla viihtyy 102, joka on Karsten Schlangen kilpailun ulkopuolella mukana oleva saksalainen. Tällä hetkellä vauhdinpitäjänä. Toinen asia on, pysyykö siinä pitkään. Jussi Utriainen numero 5 kärkkyy siinä kolmantena ja 55 Sami Ylihärsilä edelleenkin tavoittelemassa parhaita sijoituksia tämän alkukiihdytyksen jälkeen. Siinä vilahti myöskin numero 53 Juha Kukkamo, Lahden ahkera. Parhaita mailereitamme nimenomaan ratajuoksussa, mutta saattaa olla yllätysvalmis myöskin maastojuoksukilpailuissa. Jätetään se juoksijoiden ratkaistavaksi. Mehän voimme täältä sivusta vain esittää arvailuja. Numero 21, myöskin lähellä kärkipaikkaa on Kim Bergdahl, gamla Karle Byjev, joka ilman muuta lukeutuu myöskin tämän juoksun ennakkosuosikkeihin. Eli nyt välttämättä ole vahvin mestariehdokas, niin kuitenkin ehdolla sinne hyville sijoituksille. Utriainen tällä hetkellä kärjessä, Ylihärsilä kakkosena. Numero 31, Mikael Talasjoki, Helsingin kisaveikot. 33 on Simo Vanna, Helsingin kisaveikot, joka oli mukana myöskin pitkällä matkalla täällä, mutta keskeytti, eikä koskaan juossut sitä urakkaa ihan loppuun asti. Siinä saattoi säästyä hieman energiaa, mutta tuskinpa Vannas myöskään on ihan vahvin mestariehdokas, vaikka on sinnikäs juoksija, mutta hänelle mitä ilmeisimmin kuitenkin pidemmät matkat sopivat hieman paremmin kuin tällainen melko nopea 4 kilometrin pyrähdys, jossa nyt on kovin nopea silloin, kun aikaa kuitenkin kuluu reippaasti päälle 11 minuutin. Ja tässä ei lähdetä suinkaan nyt pitämään mitään turistivauhtia, vaan mitä ilmeisimmin Jussi Utriainen ihan tosissaan tavoittelee tuplamestaruutta, joka olisi aika kova temppu. Vaikka tässä on jonkun aikaa ehtinyt huilia 12 kilometrin kisan jälkeen, niin sittenkin voisi kuvitella, että tämä irtiotto ei vielä ole lopullinen, mutta todella ennakkoluulottomasti Utriainen lähtee tavoittelemaan toista mestaruutta saman päivän aikana. Hetkessään on hankinut itselleen parinkymmenen metrin etumatkan, mutta muistetaan nyt, että tässä mennään vasta ensimmäistä kierrosta. Se täyttyy tosin tietysti aika pian. Pari minuutin päästä on 2 kilometriä juostu ja sen jälkeen on vain saman verran jäljellä. Eli siellä hieman taaempana ei kannata kovin paljon tasoitusta antaa. Kyllä Utriainen pystyy pitämään sen verran hyvää vauhtia myöskin toisella kierroksella, että kiirettä pitää, jos mestaruuskamppailun aiotaan mukaan. Tällä hetkellä toisena juoksee Jukka Keskisalo, Joensuun Kataja, vahvin mestariehdokas.
erinomaisen hyvä estejuoksijamme, joka viime kausina on kehittynyt huimaa vauhtia aivan maailman huippuja tuntumaan. Marko Kotila tällä hetkellä kolmantena, neljäntenä taivaltaan Kim Bergdahl. Ja tästäkin ryhmästä ehtii vielä mukaan sinne lähemmäs kärkikamppailuja, mutta nyt on kyllä pakko sopeuttaa oma vauhtinsa samaan, minkä on virittänyt Utriainen. Muuten sieltä ei kyllä näitä sijoilta enää kerkiä ihan voittokamppailuun mukaan. Utriainen, Keskisalo, Kotila, Bergdahl ja nimenomaan Kim Bergdahl. Täällä on myöskin Mikael Bergdahl mukana. 31. Mikael Talasoki tavoittelee hyviä paikkoja. Samoin Juha Pirkola, numero 9. Simo Vannas ohitti paikan. Numero 10. Jan-Erik Salo. Ie Forsarna ja tässä vilahtaa tämä juoksijaryhmä niin nopeasti, että läheskään kaikkia numeroita ei ehdi kerrata. Mutta ne tulevat varmasti tutuksi, mikäli sinne lähemmäs kärkipaikkaa ehtivät. Mutta Utriaisen avaus oli rohkea. Toivottavasti muut ottavat haasteen ihan tosissaan. Tällä hetkellä näyttää siltä, kun ensimmäinen kierros on täyttymässä, että Utriainen pystyy jopa lisäämään etumatkaansa kakkosena tulevaan Jukka Keskisaloon. Ja aika jännäksi tämä näytelmä varmasti menee, vaikka Keskisalon tämä nopea juoksurytmi ehkä on hieman Utriaisen vastaavaa parempi, niin sittenkin aika kova urakka Keskisalolla on toisen kierroksen aikana ehtiä Karkulaisen selkään ja vielä ohi. Eli kierroksen jälkeen Utriainen johdossa, Keskisalo kakkosena ja muut haastajat tulevat vielä kauempana perässä. Tässä on noin 7-8 sekunnin etumatka Utriaisella 2 kilometrin jälkeen. Näin on käymässä, että Utriaisen kova nykäys kestää loppuun asti. Keskisalo on hieman voipuneen näköinen tällä hetkellä ja häntä lähestyy hyvä vauhtia Francis Kirva. Neljäntenä tulee sitten Kim Bergdahl, hänen takanaan tulee Mikael Talasjoki ja numero 16 on Konstantin Kutilainen Asikkalan Raikas. Joten aika yllättävä ratkaisu tähän kyllä saatiin, mikäli Utriaisen vauhti kestää loppuun asti ja nyt ei tietysti ole kovin suurta syytä epäillä, etteikö kestäisi, koska etumatka ensinnäkin on sen verran turvallisen oloinen ja kun miehen päätähtäimenä edelleenkin on menestyminen maratonjuoksussa, niin tuskinpä hän on laskenut voimansa niin paljon väärin, etteikö kestäisi tätä rynkytystä loppuun asti. Eli kun tässä jo reilusti ennen kisojen alkua ja juuri starttihetkellä uumoltiin Keskisalolle sankarin viittaa, niin kyllä päivän suuri sankari tämän juoksun jälkeen nousee ihan toisiin sfääreihin. Jo 12 kilometrin matkalla Utriaisen vauhti oli kertakaikkiaan vallattoman hyvää tässä porukassa. Ja oikeastaan ylivoimaisempi esitys on tämä 4 kilometrin mestaruus, kunhan se vain ensin tulee. Mehän tiedämme sen kuitenkin, että urheilussa näitä sijoja ei kannata jakaa ennen kuin urakkaa on suoritettu loppuun asti, ellei mitään muuta satu, niin jokin haaveri voi kuitenkin loppumetrillä tulla juoksijan kohdalle. Sitä ei kukaan koskaan toivo, mutta siihen pitää kuitenkin varautua. Mutta kertakaikkisen hieno on tämän miehen keskittyminen maastojuoksuihin ollut. Toinen voitto on tulossa ja se tulee musertavan ylivoimaisella tavalla. Reilun minuutin päästä hän voi tituleerata itseään kahden matkan mestarina, ja kun muistamme sen, että Oulussa tuli jo maantiejuoksun mestaruus huhtikuun lopussa, niin kauden alku on lähtenyt Utriaiselle kertakaikkiaan mainiosti liikkeelle. Kakkospaikasta voi vielä syntyä kova kamppailu. Sen verran lähellä Francis Kirva on kakkosena olevaa Jukka Keskisaloa. Bergdahl edelleen juoksussa neljäntenä, viidentenä Talasjoki ja kuudentena Kutilainen. Siinä asetelmassa mikään ei ole muuttunut, ei myöskään kärkipaikalla. Kevyellä, hienolla askeleella, hyvällä juoksurytmillä Jussi Utriainen pakenee. Kakkoskamppailu saattaa olla tämän matkan jännitysnäytelmä. Kirva tulee enää 4-5 metrin päässä Keskisalosta. Mutta kyllä tietysti Kirvankin jaloissa painaa 12 kilometrin urakka, jonka suoritti kunnialla sijoittuen sillä matkalla kakkoseksi.